No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä salkussa on 500 euroa sisällä ja Kevinillä on 30 minuuttia aikaa piilottaa se ihan minne tahansa. Minä yhdessä Danielin ja Roposen kanssa koitetaan löytää tämä. Jos me löydetään se, Kevin ei saa rahoja. Ei muuta kuin Kevin, ota koppi. Noni, eikä lähdetä piilottaa. Kevinin on kiinnitetty GPS-paikan, niin jonka avulla etsijät näkevät missä Kevin liikkuu. Salkun hän voi piilottaa missä vaiheessa tahansa. Ei ehdi. Me ollaan liikkeellä täällä. Okei, jatko tämmösen valinnan, lähti tuonne sisämaahan. Ei lähtenyt rantaan viivaa pitkin. Kun monta eläintä sä näet tossa? Norsu. Aasi. Joo. Koira. Joo. Kissa. Joo. Pupu. Mikä on? Se on joku hiiri. Kyllä se aika lujaa menee. Kyllä se menee. Oi, nyt menee. Menee se lujaa. Ei, kun se on muuten se ratikkareitti. Onko sulla ratikat kyydissä? Ei, kun se ei. Kyllä mun mielestä ratikka menee tosta. Mä näen ainakin 5. Mä näen ne, mitä mä sanoin. Joo. Mä näen enempää. Onko se enempää? Ei kyllä varmaan ole enempää. Ei, kun se on se ratikka. On se ratikka. Kato, tossa menee kiskot. Ah, totta. Ja siinä oli pysäkki. Kato, se ratikka niin pysähtyi siihen. Okei. Okay. No niin. Okay, Sherlock. Mites Kevi, onko sulla joku taktiikka tohon, kun sä tota... Mä soitan äitille. Äiti tietää aina kaiken. Vastauksia kaikkeen. Moi! Mulla on mä tarvisin vähän apua. Mulla on 30 minuuttia aikaa piilottaa salkku johonkin. Onko sulla mitään vinkkiä, mihin voisin piilottaa tän? Onko siinä salkussa joku GPS tai... Joo, meillä on GPS. Täällä on siis 500 euroa. Jos 500 euroa rahaa. Joo. Me jonnekin ja sitten koitat löytää mahdollisimman korkean paikan. Hyvä pläni. Kiitti äiti. Okei, moi. Entä jos se on jättänyt ennen kuin se hyppäs latikkaan? No kyllä sekin on mahdollista. Se olisi kyllä niin Kevinin kaltaista se, että se jättää tonne alkuun ja sitten se lähtee vaan seikkaan, että on ihan muuta. Niin. Kevinillä on siis päällä oranssi puku, että me voidaan sitten ohikulkijoilta kysellä. Joo, kysytään jokaiselta, joka on se. Anteeksi, ootko ne semmoista oranssi pukuista? Vähän semmoinen mysteerisen näköinen kaveri, jolla on salkku vielä. Ymmärrätkö? Kyllä. Salkku on mun itse asiassa. Muista, että se ei saa olla yksityisalue. Okei. Mikä on yksityisalue? Semmoinen alue, mihin sä et saa mennä. Tämä menee oikeesti tosi vaikeaksi, jos se vaan joku pysäkki ovet avautuu sen jiittavan jit ulos sen ratikasta jatkaa matkaa. Niin, se on vähän heitosta kiinni, että meneekö se kivasti vielä johonkin polun taakse. Me pelaa heitmalkkuuliin. Kysy palloa 500. No, teema on sopiva. Teema on sopiva. Jos mä voitan tän, niin voitan myös tän. Ei ollut hyvä aloitus. Filmaat se jotain? Joo, meillä on videokuvaukset. Me kuvataan videokuvaukset. Tulee se telkkari vai? Ei tuu telkkariin, tulee YouTubeen. Nyt ollaan mun kotihuudella Meilahdessa. Mm. Tuotte ei kyllä. Tuossa olisi hyvä toi keskuspuisto, mihin voisi viedä. Noin talot on tossa ees, niin voi olla, että se ei näe tota metsää. Tyyllä. Mut jos se katsoo sitä Google Mapsia tai jotain, niin... En tiedä, onko sillä auki. Oh, sieltä tulee taas puhelu. Hei, mitä jos sä meet johonkin kauppakeskukseen, koska siellä, se on iso paikka, siellä on paljon liikkeitä. Joo. Ja viet sen johonkin liikkeeseen sinne myyjälle, niin että se laittaa sen jonnekin takahuoneeseen. Se on vähän niinku yksityisaluetta, mutta toi kauppakeskus on kyllä hyvä idea. Random musta salkku kauppakeskukseen, jätät sen sinne ja lähdet pois. Ui, noni, meidän peli meni katki. Jos se olisikin niin ovella, että se jättäis sen salkun jonkun ratikka pysäkin katolle. Se vois olla hyvä. Se olisi, mutta se liike vielä, sehän niinku vähän kurottaa, laittaa sen sinne ja tulee takaisin sisään. Kysytään Beniltä, että jäädäänkö me seuraavaan. Ben, pitäisikö meidän jäädä seuraavaan pysäkille? Alo, auta mua. Onko ne läpinäkyviä ne katot vaikka? Ei. Ei joo. Se on itse asiassa kova. Musta tuntuu, että voitais jäädä seuraavalle, eiks niin? Se sanoo kyllä no koko ajan. Ei voi jäädä tässä. Nyt tarvitaan kävellä. No musta tuntuu, että se kävelee kanssa. Ei. Kyllä sillä tää aloittelee. Onks Linnanmäki yksityisalue? Ei me kyllä sinne ehdä. Kato, siipiveikot. Joo, mikä toi on? Siipiveikot. Ei ollu. Puuk. Meillä on tässä vielä 15 minuuttia aikaa. Tehdään niin, että mennään mahdollisimman sus-reittiä. Mä kato pohtii, että mihin suuntaan lähtis. Kyllä. Aika vähän kiire tulla. Mahdollisimman sus pitää olla. Eli mennään just tätä reittiä. No, yrittää hämätä. Ei me tämmösiä jäädä. Tää on yks karjanpyörätä. Mua kesä. Kesän kunnia. Kesä! Woo! Nyt se tekee sen harhautusliikkeen muuten, piilotin tähän kohtaan. Niin. Koska se seisoo nyt paikalla tuossa puistossa. Seisonpa tässä vähän aikaa. No nyt varmaan luulen, että piilotan tämän jonnekin.
Tuo on niin mieltä raastavaa, kun joku on paikalla. Mitä se oikeesti ajattelee? Oot sä ikinä nähnyt backflippi oikeesti? Älä tee, älä please, älä tee. Oot sä ikinä nähnyt? Et onks se niinku se, että se yrittää huijata meitä? Ota, ota. Wow. Eiks ootkin siisti? Vaan onko se just siinä mielessä paikallaan siinä, että me ajatellaan, että ei ketään olisi paikallaan siinä, koska me tiedettäis, että se ei vilottaa sitä sinne. Sillä alkaa aika kuitenkin loppu, ei se tässä kohtaa enää tekisi tämmöstä harhautosta. Miten voi vetää voltin? Se on mahdollista. Vanha oppi kertoi, että kiskaset vaan. Kyllä se lähtee tosta. Tuo oli niin pitkä ja niin kuin selkeä paussi, että ei tommosta voi tehdä. Mutta toisaalta siinä on myöskin se elementti, että muistaako tossa, että me oikeasti tarkkaillaan tällä, missä menee. Mm. Nyt hävisi puhelinkin. Mä jätin sen johonkin. Sä jätit sun puhelimen. Joo, mä oon väris, okei. Okay. Jos sitä hämmennystä piti nyt aiheuttaa, niin mä uskon, että tällä saadaan siihen GPS:ään sitä. Me vaan suhaa edes takastossa. Jos nyt saatais ääniyhteys ja kuulus. Mä oon väris, okei! Okay. Anteeksi, mä oon pahoillani. Tuolla. Näksä? No niin, äijän värisukeus on feikki. Kävi teki vähän liian helpoksi ehkä tän niinku meidän träkkäämisen tästä. Silleen, että sille ei oo semmosii paljon isoja variaatioita tässä. Että on ratikka ja yksi puisto. Mihin suuntaan meidän kannattais lähteä? Pitäisikö meidän mennä tonne vai tonne suuntaan? Okei, nää äijät näyttää meille, että mihin meidän pitää mennä. Se lähti nyt rantaa pitkin liikkuun. Tää kato, näyttää hyvältä siinä mapissa, kun katsoo sitä GPS-sijaintia, että mä niinku pyörin tästä tälleen näin. Toi on ihan totta. Tää on kyllä fiksua äijä. Nyt se yrittää etsiä, että tonne pullat vaan. Miks toi juoksee noin kova? Juokse kiinni. Tee sinne. Anna mennä. Noni. GPS aika hyvä hämy. Niin, totta. Entä jos yritti vaan saada jotain voice-scooteria tossa? Aikaa jäljellä. 4 minuuttia. Se ihan ärsyttääks. Se on itse varma, että se käy ottaa joku bisse ja juo sitä siinä rannalla. Nyt vaan niinku vankilaks. On kyllä vähän haista. Se on se kahvila. Se on kahvila. Joo, niin se menee niin ostaa jäätelöä. Mä kaadun ihan just. Huiluma! Huiluma! Laittaa meidät vielä kattelemaan, kun se istuu tohon rantatuolille. Oliko se niinku jeesi oikeesti? Kyllä mä voisin ottaa. Mä oikein tiedän, miten mä voin auttaa sua, niin mä oon kuvaan tässä. Joo, nyt se vaan. Joo, tässä ei enää tapahdu mitään. Me saadaan kysyä Kevinilta 3 kysymystä, johon Kevinin pitää vastata 2 totta ja 3 saa valehdella. Mä voin sanoa sen verran, että jos joku teistä löytää sen, niin oikeesti saa tislailla. Sä istut siihen penkkiin vaan. Mikä istu? Mä seison sinne. Missä virkavalta? Nyt alas siitä! Alas siitä! Homman nimi on se, että meillä kaikilla 3 on silloin 1 kysymys. 2 sun pitää vastata totuudenmukaisesti. Ja 1 saat valehdella. Saat itse päättää, mihin valehtelet ja mihin 2 puhut totta. Ja kysymykset on semmosia, että sä voit vastaa vaan kyllä tai ei. Kun piilotit salkun, näkikö joku mahdollisesti, kun piilotit sen? Valehtelet! Ei siinä ollut kysymys. Kun tulee virne naamalle. On siinä kyllä Pablo Escobar taas. Kun sä piilotit ton salkun, piilotitko sä sen liikkeestä, että sä et pysähtynyt paikalle? Ei. En, siis sä kysyit, että heti. Kuulosti vähän kyllä epäilyttävältä. Se oli vähän, sillä, niin kuin, se piti tarkentaa tuolla. Niin. En mä siis mitä, mä siis kun mä leikunut, en mä... Sitä lisää! Okei, okay, sori. Se paikka, mihin sä piilotit salkun. Kato mua silmiin. Kuuluiko siellä veden lorina? Ei. Kaikkiin muihin kysymyksiin se vastasi normaalilla äänellä ja tuohon vikaan. Ei. Ei kai siinä. Sä jäät nyt tonne tyrmään sit venailee. Siellä on vähän pinkiponkia tarjolla ja teetä ja kahvia. Lähetäänkö etsiin? Lähetään. Nyt olemme lähtöpisteessä. Meillä on 2 tuntia aikaa löytää salkku. Aika alkaa nyt. Nyt scoutaan todella tarkkaan. Eli Kevin lähti siis tästä. Olis Kevin tässä kohtaa? Kevin oli tässä. Okei. Okay. Kevin on lähtenyt tästä näin liikkeelle. Tää on ihan eri, kun lähtee. Okei, okay, Kevin. Ihan eri. Kevin kuitenkin päättää heti, että se ei mene rantaa pitkin. Joo. Se meni suoraan tonne ratikkapysäkille. Tosiaan se sanoi, että kukaan ei nähnyt. Se sanoi myös, että ei ollut liikkeessä. Ja se sanoi, että vettä ei kuulu. Mikä oli valhe?
Se on se vesi. Oliko? Oli. Se on täällä. Se olisi niin houkuttava idea jättää sitä alkuun, että se on pakko käydä niin läpi. Jos se on tää, niin meitä harmittaa niin paljon. Pakko sanoa se kans, että koska tässä ei ole mitään GPS semmoista, että on mennyt siksakkiin tässä kohdassa, niin Kevin ei ole kyllä pyörinyt tässä paljon. Olisi niin noloa, jos se on jossain tässä ja me ei löydetä sitä. Se olisi niin noloa, me ei voida antaa sitä mahdollisuutta. Siksi mä oon kohti jossain joutsenen pesästä. Tsekataan roskikset ja autoja alta, koska se olisi oikeastaan aika hyvä muuvi laittaa auto alle, jos se auto ei lähde, koska ketä laittaisi auton alle sen piiloon? Mä en missään nimessä laittaisi auton alle, mutta Kevin on Kevin, se voi tehdä ihan mitä tahansa. Tässä on roskis kanssa. Ei näkynyt auto alla. Ei ollut auto alla. Oletteko te varmaan, että se ei voinut vaikka mennä tuonne jätskikiskalle ja heittää sinne alle sitä? Tuossa jätskikiska alla tämmönen kolo. Kato, tossa kun lähtee, kun se lähtee niin ihan suora liike on tonne päin, tossa on jätski. Niin, jäätelkö jos kyllä tossa. Niin. Kun se kuitenkin se GPS päivitti noin 10 sekunnin välein. Niin, mutta tää on tarkempi. Tää on tarkempi. Tätä varten mulla on tää niinku etsivä lasit. Voi katsoa aurinkoa päin, sit pystyy katsoa maata päin. Se on pömpeli, se on roskapömpeli. Se olisi kyllä. Siinä meni kyllä varmasti ne rahat sitten, jos et se tonne noin. Jos se on täällä, niin älä. Tyhjältä näyttää. Mulla on visio, pidätkö hetken tota. Do you want to be electrocuted? Ei. Tää olisi ollut hyvä paikka tavallaan just siinä, että sä hyppäät sporaa ja jätät sen tähän viereen. Kevin on sit selkeästi, jos se nyt tässä vielä on, niin sillä on ollut aikeet viedä se pidemmälle. Ja se on pelottavaa jättää, tiedätkö, lähemmäs kuin puoleen matkaa. Mieluummin jätät sen oikeesti niinku puolivälin jälkeen. Mä oikeesti häpeän itteeni, jos se on oikeesti jättänyt se siihen alkupisteeseen. Ei se on voinut jättää sitä. Hyvä takia ratikkaa, toi lähteekö? Joo. Mennään vaan. Hyvä tää nyt. Mä tsekkaan vielä nää tästä. Tsekkaan. Otan nää. Nyt täytyy vähän miettiä uudestaan. Mitäs kartta? Ei näy mitään nyppylöitä niillä pysäkeillä. Tuolla on yksi pysäkki. Mitäs meidän joka pysäkillä? Niin mä mietin, pitäisikö kurkata. Pitää kurkata kyllä. Ainakin sinne katon päälle. Joo. Niihin pitää kurkkaa ainakin. Siihen olisi ehtinyt nimittäin laittaa se. Sinne meilahteen saa kurkata joka pysäkki. Sinne meilahteen jäädään tsekkaa tilanne vähän tarkemmin. Niin siinä kurkeekin. Joo. Okay. Otanko me nyt sillä lailla, että joku menee sporo eteen, joku taakse, joku keskelle ja sitten joka pysäkillä, niin käydään tsekkaa oma alue. Okay. Hyvä strategia. Nyt me siis kärkytään tässä ovilla. Aina kun tulee pysäkki, me vastaan ulos ja tsekataan lähimmät paikat, mihin Kevin olisi voinut vaan nopeasti tiputtaa salkun. Nyt on ensimmäinen. Ei oo täällä, ei oo täällä. Ei näkynyt. Tässä oli hyviä paikkoja kyllä. Jätkät on kytiksellä tuolla. Okei. Nyt tulee tosi optimaalinen paikka piilottamiselle. Tässä on pari stoppia tänne puistoalue. Tässä ei kyllä ole toisaalta hirveästi piilottamispaikkoja. Joo, tossa ei kyllä ollut mitään paikkaa, mihin olisi voinut jättää. Tossa olisi niin moni ihminen nähnyt ensinnäkin toiseksi. Vaikka jos nähnyt, kun laittaa sen, niin tossa ei ollut mitään, mihin sen olisi saanut kokonaan piiloa. Tässä se on ainakin käynyt jossain. Tässä kohtaa nyt on kartas pieni semmonen blip. Kenties se on tässä lähtenyt tsekkaan. Onko tässä se potentiaalinen ensimmäinen paikka, missä on hypännyt pois ja jättänyt? No. Tässä on vähän niinku käynyt ainakin mahdollisesti. Täällä ei mitään muuta kuin tää roskis. Oivallinen paikka tulla tähän. Sä jalan tähän. Ota tästä kiinni ja heitä tänne ylös. Äijät hei! Ei löytynyt. Älä laita tällaista. Mutta on sulla superhyvä paikka. Vaikka tässä on tätä puistoa, niin ei tähän kyllä saa niinku minnekään hyvään paikkaan piiloa. Kumpaan suuntaan se lähti se pieni harha-askel siinä kartassa? Sehän on tien tolle puolelle, mutta se on tosi pieni kyllä tossa. Et se voi olla kans joku GPS-häiriö ehkä. Miksi me ei kysytty, että näkyykö sitä? Se olisi auttanut paljon enemmän. Tässä on niinku kaiken maailman hiekkalaatikkoa sun muut. Mitä aika epäuskista. Mä katson tosta roskiksesta vielä. Se voi ehkä olla täällä. Roskat katos. Katos. Koskematon hiekkaa. Pitääkö meidän nyt oikeesti pysähtyä tossakin? Mun mielestä meidän siinä Meilahden Burger Kingin lähellä. Ennen sitä. Joo. Mä oon samaa mieltä. Siellä se vaan Kevin vetää toimistolla tällä hetkellä varmaan kahvia pullaa naamari ja naureskelee omaa partaansa. Meidän pitäisi jotenkin päästä nyt Kevinin pään sisälle. Mitä se on miettinyt, kun se on ollut tää ratikan kyydissä? Sen mä tiedän, että sinne loppuun se ei varmaan sitä piilottaa. Jos se sen sinne piilotti, niin sitten oli niinku ihan nolla IQ pelaus. Näyttääkö se siltä, että se olisi? Se olisi jäänyt jo viime pysäkillä, kato, kun se on... Se spora... vähän menee niin, tossa. Niin, mutta spora menee keskellä tietä tossa näin, niin se on tullut kato kävelytielle. Niin. Vähän spurttaa näin katsomaan. Okei. Okay. Tossa se pysäkki, missä näkyy, että tapahtui jotain liikettä siinä. Kevinin GPS:ssä. Se on hyvin mahdollista, että se on sporasta nähnyt tän.
hypännyt pois kyydistä. Tullut laittaa se tänne. Tänne on varmaan aika hiukan moni kussu tänne. Jos mä laittaisin jonnekin, mä laittaisin se tänne. Mä myös kusisin tänne, jos mulla olisi kusihätä. Tää olisi hiukan hyvä paikka. Pakko tässä alkaa rypeä vähän. Mitä se mappi näyttää? Voiko se mukaan olla täällä? Zoomat tonne, kun tuolla ikkunassa kattoo Roni joku. Sieltä tuli sen verran vihasta katsetta tuolta, että ilmeisesti ei oo täällä. Me ollaan tossa. Joo. Se on mennyt tästä tien. Toi talo on toi BK-sokos. Joo. Ja tossa selkeesti menee läpi. Se on just tosta BK-oven kohtaa toi sisäänkäynti. Pitäisikö teidän kahden mennä sisältä? Mä menen tosta ulkopuolelle. Mennään tästä ensin yli. Nyt mä oon yksin liikkeellä. Datan mukaan Kevin on joko kävellyt ton talon sisältä, tai sitten tästä ulkokautta. Se voi olla, että se ei oo käynyt täällä. Onko toi auki tossa päältä? Mistä me oikein löydetään tyyppi, joka ois nähnyt Kevinin? Katsotaas. Kuvaa mua, kun mä menen tonne. Yes. Mä menen sinne. Voitko hyppää sinne? Voin sanoa, että tää olisi ollut ihan hyvä paikka. Tässä näin, PK edes. Tällä reikä, tätä ei edes näe täältä maassa. Mä en tiedä, mitä sä näit sen. Siis mä vaan seisoin tässä, mä katsoin mitä ihmettä. Tää on vaan tämmönen metallikolo. Missä mä ees oo? Hetkinen, mä oon tässä. Käydäks kysyä myyjiltä? Ei. Heti alkuun. Vaateeks? Noin varmaan aisemmin aukeaa, noin jos onko sinne lupaa, että saaks luottaa sinne. Mut sit taas tääkin on yksityisalue. Niin. Et se ei saa jättää tänne. Moi! Ootteko sattumassa pistänyt huomiolle, että tästä olisi pari tunti sitten mennyt semmonen jäpä oranssit haalarit päällä ja musta salkku kädessä? Ei? Ei. Okei. Okay. Onko se töissä silloin? Okay. No selkeä. Kiitos. Auto paljon. Täällä on niin suuri riski, että joku ottaa sen mukaansa, niin on tosi vaikea kuvitella, että se on näin keskelle kaikkea piilottanut sen. Tässä on pistänyt vaan ainakin hissiin se. Tai ainakin tonne päälle tai tiputtanut tonne. Tääkö se on sikahyvä paikka jättää tonne? Umpikuja. Umpikuja. Ja selkeästi Kevin on seuraavaksi mennyt ton talon läpi. Tästä se on vetänyt kahden talon läpi. Joo. No niillä on jotain omia pihoja varmasti sinne sovunut jättää kanssa. Kävelään tosta noin ja mennään tonne Manskulle. Joo. Eli onks analyysi nyt se, että tää oli GPS-virhe? Niin taas on voinut hyppää pois ja kävellä tosta noin, mutta ei oo jättänyt sitä vaan. Kato toi keltainen luukku tossa. Pisto, siellä on sormi, ylhä reikä, pistä sormi sinne. Ei auke. Ei auke. No sit sä sitä saa, niin ei saa keninkään. Pitäisikö sitä vaan kävellä seuraavalle pysäkille ja jatkaa matkaa? Se on loppuun asti vai? Kai se on loppuun asti mentävä. Mä en jaksa uskoa, että se oikeesti meni oppilalla. No kun en mäkään halua uskoa. Kevin ei oo niin basic, että sä ois vienyt se oppilalla saakka. Jos oot vienyt se sinne, niin Kevin, sä oot basic. Tässä kohtaa menee niin paljon ratikoita, että se on jo kyllä ihan helposti voinut yhä välikön vähän hölkätä ja hyppää seuraavaa silleen, että meillä ei ole mitään hajua. Mä en ikin maailmassa näe, että Kevin juoksisi sieltä Burger Kingin tänne saakka. Se olisi ollut hauska juttu Kevin, että olisit tehnyt se, mutta ei susta siihen ollut varmaan. Mitään teoriaa, että mitä tossa on voinut tapahtua? Mä veikkaan, että se on meinannut lähteä sporasta ylittää tietä, tajunnut, että ei hemmetti, eihän tästä pääse. Se on oikeasti kävellyt liikennevaloihin. Niin, vaan onko tässä se pysäkki ja se on yrittänyt piilottaa sitä jonnekin sinne pysäkille? Se on niin vähän paikkoja, mihin piilottaa. Ainoastaan se kattoo vaan. Se kattoo ainoa. Kevin on paha, kun se on niin semmoinen jokerikortti, sitä ei oikeasti tiedä yhtään, mitä se tekee. Olisi niin helppo verrattuna Keviniin. Mä silleen miettisin, että mikä olisi tosi fiksu paikka laittaa. Ja se heti, kun tekijä alkaa sitä miettiä sitä samaa. Niin, ongelma on se, että Kevin ei mieti. Niin. Se vaan menee. Se on yhtäkkiä, hei, pois. Okei. Okay. Kyllä kun miettii, että kuinka nopeasti se siinä eteni siinä kartassa, ei siinä ole mitään chanssiä hyppää pois siitä kyydistä. Eli se on piilottu tuonne loppuun vaan ihan paniikissa. Paniikkiratkaisu loppuun heittyneenkin puu. Se on edes paniikissa, se on ihan silleen kettuillakseen. Kun se tietää, että me käydään tämä koko reitti, niin se on tasan tarkkaan tossa vikas pisteessä silleen. Lopun kahvilas, missä niin se meni chillaan. Niin. Se on ihan pöydän mielessä siellä kahvilassa. Nääks mä tuolla jotain jätkät? Katsokaas tuo vihreät roskista tuolla. Näkyykö tuossa vasemman puolessa vihreässä roskiksessa jotain? Ai meinaatko, että se olisi oikeesti tuolla? Eikö se näytä, että siellä on jotain sisällä? Mennään kattoo, mennään kattoo. Koska tossa on just se piste. Älkää eikö sporaa olla. Eikö se mennyt tässä just se piste? Ei se oo voinut laittaa sitä roskikseen. Ei oo todellista. Se olisi kyllä niin kevin juttu laittaa roskikseen. Se olisi kyllä niin kevin. Ei! Mikä toi on? Ei, mitä ei, mä olin ihan sata varma. Se näytti niin salkulta. Ihan salkun näköinen. Mitä? Kattokaa nyt jotain, kattokaa näitä videosta. Eikö mennyt vielä siinä kartassa se viiva sillä, että on just mennyt? No niin, se on just niinku tässä kohtaa. Mä olin ihan varma, mä olin aivan varma. Vuosisadan skämmi. Mä luulin jo. Se oli lähellä. Se oli lähellä. Se näytti oikeesti kaukaa. Mäkin katsoin, että voiko se olla. Mut sitähän se pyöri tossa. Eikö se pyöri nyt tossa nimenomaan? No tässä käytti tosi paljon aikaa.
Niin, se oli tosiaan aika kauan paikallaan tossa kohdassa. Jees, sitten käydään nää läpi. Täällä se voi olla hyvin. Mä tulen täältä puolelta. Tästä on hyvä fiilis tästä kohtaa. Mitä toi Roponen kävelee tuolla niinku puolaskelta sivuun ja päähalki? Katsotko se hiekkalaatikon siellä? Veikka kuvais mua, jos olis täällä. Mähän sanoin. Kyllä täältä alas pääsee vielä jotain kautta. Ehkä se ei tänne piilottu. Tähän ainakaan. Ehkä jokin näin. Arvaa mitä? Arvaa mitä? Mikä siellä on? Mikä siellä on? Se on! Se on siellä! Se löytyy! Oi vitsi! Kai se nyt on meijä. Ja kyllä! Se on siellä! Let's go! Come on! Easy. Hopla. Miettikää Kevinin omassa päässä, se hyppäs suoraan siihen sporaan ja se ei oikeesti lähtenyt sit pois missään kohtaa. Se on käytännössä jättänyt se just siihen, mihin se on niin ensimmäinen paikka, kun se tulee pois. Ei, mitä? Se oli niin itsevarma, että mä kuvittelin, että se olisi paljon paremmassa piilossa. Se vaan oli sieltä, joo joo. Ei mitään, Jassi, ei mitään. Toi oli aika perus. Se oli kyllä. Sitä ei ollut piilotettu, mitenkä se on vaan heitetty siihen. Että se dopamiinin määrä, mitä mun aivoihin virtas, kun mä näin se salkun. Se on oikeesti uskomaton, että jokainen hetki ennen kuin se löytyi, oli niin epävarmaa. Oli sen fiilis, että ei löydy koskaan. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Cheers. Hyvin etsitty. Gin tonic. Tässähän alkaa kohta 2 tuntia olla kuluneena, niin eiköhän suunta sinne toimistolle. Kevinillä on varmaan aika leveä virne siellä tällä hetkellä, että kyllä tässä pojalla kestää. Ei oo totta. Missä on salkku? Aseen autoon vielä. Eikö sun pitänyt ottaa? Hetkone. Onko sä varmaan mun takakontis? Kyllä me ei se nyt löydettiin. Niin, kyllä me... Ettekä löydettiin. Miten voi heittää puska? Totta kai se on puskassa. Niin. Oh my god! Te löysitte sen oikeesti. Joo. Kuka sen löysi? Taisi olla Daniel. Joo, se oli Daniel. Hetkone! Kyllä se Daniel taisi. Eikö? Perseä ja nyt oikeesti. Pitkän etsinnän jälkeen me löydettiin sen. Yeah. Kuka sen löysi? Meikäläinen. Sanotaan Kevin, että ei se nyt ihan mikään mestarin paikka ollut. En mä missään vaiheessa ajatellut, että mä voittaisin sitä, mutta... Joo, klipatka siellä. Meikäläinko tähän kohtaan? Mä oon niin varma. Mä oon sanonut sen verran, että jos joku teistä löytää sen, niin oikeesti saa pisaa. Ei siinä. Painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää. Ota massit ja juokse sarjaa. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi. Suoraan Olliin nyt teille. Loppuu hyvä semmoinen reaktio siihen. Kyllä mihin syylliseltä kaverilta oikeesti. Ei niinku mitään selostusta. Ihan vaan tosta vakavaa. Hetkone. Nyt näkeeks? Ei, terve! Tämä on niin Kevin juttu kyllä. Okei. Okay.